Tervehdys, kansalaiset. Se on jääkiekon maailmanmestaruuskisoja, aatoaattoja. Tulossa Suomi-Ruotsi-klassikko, pudotuspeli. Mitäs siinä tulee tapahtua? Jaa, vaikea sanoa. Mutta otetaan se matsi tässä ennakkoon, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta vain kaksi sanaa lähdetään, ei vaan muutama sananen. Totta kai hereillä, Suomi täytyy olla hereillä, se nyt on ihan selvä. Mutta millä tavalla Suomi lähtee, saa nähdä. Saa nähdä, ei siis se, Ruotsi on taas ihan erilainen kuin joku Kanada, USA, tsekit. Venäjä. Ne pelaa omalla tavallaan, mutta kyllä pojat varmaan tietää, millainen Ruotsi suunnilleen pelaa. Mutta jos mä ajattelisin, niin paineista omaa lähdettäisiin ruotsalaisia sillä lailla, että ne ei pääse sitä omaa semmoista hienoa syöttöpelikikkailua ja pitää sitä kiekkoa, niin siitähän ne tykkää. Niin sinne vaan niinku röyhkeästi ja sit paineistaa, mutta se paineistus täytyy sit tapahtua niin, että siinä mennään sit jos niinku vähän silti niinku Kanadaa vastaan tavallaan, että siinä mennään sit niinku, siellä on kaksi, kiekolliseen menee kaksi kimppuun, mutta se ajoitus täytyy olla nappi ja sit varmistukset tietysti, että ruotsalaisethan hakee, niillä on aina niinku se, että niillä on se, kenellä on kiekko, niin se hakee paikkaa. Se on vapaa, että sillä voi syöttää. Niin tämmöiset otetaan pois. Kaikki katsoo vähän siellä niinku, omat äijäs tavallaan. Ja sitten kaksi on niinku sitä, mikä menee sinne niinku paineistaan. Just sillä lailla, kun Kanadaakin vastaa. Mun mielestä tämä Pennanen, HPK-valmentaja, se onnistui täydellisesti niinku HPK:s luomaan sen, mikä on niinku oikeesti ihan hieno. Se oli niinku mun mielestä jopa semmoista pohjois-amerikkalaista tyylistä tavallaan. Se, että se millä ne otti Kärpiltä niinku mehut pois. Siellä ajettiin, ne ei luovuttanut saatana missään vaiheessa. Se on just se, että jos alat jotain tekee, niin tee se loppuun asti. Syteä tai savee. Mutta ei ihan ehkä sillä lailla, kun joku rautakorpi valmentaa, että jos menee täysin perseelle, niin sitä ei silti muuten, mutta Pennanen onnistui siinä. Mä uskoisin, että se on tää Suomen maajoukkuessakin. Mä en tiedä, oliko se sen takana, kun Kanadaa vastaa, kuinka paljon se oli sen takana tai antamassa sitä ohjeet, mut se on niinku mun mielestä semmonen jätkä, semmonen valmentaja, mikä on niinku, se on niinku se, mitä HPK toteutti, niin se oli ihan ihailtavaa. Ja jos Suomi kun noudattaisi sitä, mutta se on niinku, siinä on just se vaara, että jos sä ajatukset menee päin helvettiin, että sä oot hidas, tai siis sä et paine sitä kiekollista sillä tavalla, että sieltä ajetaan niinku molemmin puoli, tai sieltä tullaan, että se joutuu se kiekollinen pakki, yleensä pakki, joka avaa, se ei näe enää, mihin se syöttää, että se joutuu vetämään se hätä. Että se vaan niinku, siis voi nähdä sivusilmä, että tuolla on keltainen väri, mä annan sinne. Kun sieltä tulee niinku kahdesta suunnasta ja lujaa. Mut ja pakit täytyy pintsat, että ne ottaa pois ne niinku, tietenkin ne vapaat ruotsalaispelaat, jotka hakee sieltä. Mut siinä on se vaara, että siinä täytyy mennä silloin 100 lasissa. Jos sä oot vähänkin myöhässä, niin sä oot ohi, siellä on kaksi pelaajaa ohi tilanteen. Sitten on Ruotsi ylivoimalla niin tulos, kun on 3-2 tai jotain, tai 4-2 pahimmillaan. Siinä on se, että siinä täytyy se ajoitus silloin onnistua. Mutta täytyy sanoa, että kyllä niin täällä jengillä, mitä Suomen jengi nyt on, täällä 2019 MM-kisoissa, niin on se ihan hyvin pelannut. Ei voi mitään niinku, ei voi moittia. Siellä ehkä muutama semmonen
mikä täytyisi nostaa tasoa. Siellä on pari semmoista, että kyllä joukkueen on kuitenkin pelattu hyvin. Ja niin kuin, niin kuin sanoi jossain lehtijutusta tai nettijutushaastattelussa Christian Kuusela, että kun tämä huono peli tuli, niin se oli, että tulkoon se sitten tähän kohtaan, kun ne hävisi Saksalla, niin se on ihan totta. Et varmasti se voi olla, että se oli ihan ok. Et en mä usko, että se, kun niin hyvin, se, että jos olisi monta peliä pelattu huonosti, se olisi varmaan heijastunut niin kun sit ihan tulevaisuuteen, mutta tuo yksi peli ei ole mitään, ei ole mitään. Samalla silti Ruotsi on vaarallinen, että se, mutta et ehkä se oli se nöyryytys, mitä se sai Venäjää vastaan, niin se syö varmaan enemmän Ruotsia, kun Suomen häviö sitten taas Saksa. Ruotsi ei varmasti olisi halunnut Venäjällä hävitä, ja ne tuskin mitään. Jos ne olisi voittanut sen pelin vaikka 3 maalilla, niin tietysti se oli iso kynnys, tai siis isosti eteen, niin ne olisi mennyt Tšekkiä ohi, ja olisi varmaan tullut sitten mukavampaa vastustaa ja heidän kannaltaan ehkä. Näin, mutta ei siinä nyt ole sinänsä, ei se hyvä joukkue. No Ruotsi on aina vähän semmoinen, että se voi taktikoida, mutta joku Venäjä, vittu, niitä ei vähempää voisi kiinnostaa, ketä sieltä tulee vastaan. Että jos ne tolla niinku tahdilla jyrää, niin huh. Mutta niillä on sitten taas se vaara, että kun siellä on vähän liikaa niitä tähtiä, että kuka siellä sitten lyö haalarit päälle. Se on vähän niin kuin joskus oli Jokerit, kun siinä Jallis haalas kaikki niinku maalitekijät. Vittu, siellä on yhtään semmoista satana, ketä niinku olisi tehnyt niitä haalarihommia. Et kyllä siinäkin niinku rooli, jos joukkue kasataan, niin kyllä nyt jumalauta, kyllä se niinku roolittaa täytyy. Et kyllä Suomen joukkueessa on sillä lailla. Mutta ainoa, mikä sieltä oikeastaan puuttuu, on maalitekijät silti. Et no se on ollut aina Suomen vähän semmoinen, että ei täällä ole hirveästi semmoisia. Ja siinäkin on yksi asia, miksi täällä on pehmeäkätisiä pelaajia. Se on ihan lähtee tuolta junnuista. Junnuvalmennus on, tai siihen ei satsa tarpeeksi, siis ei yksilöihin ei satsa tarpeeksi. Täällä on semmosia, kattokaa nyt jumalauta mitä tahansa niinku joukku. No lähdetään pohjoisamerikkalaisista. Kanada, USA, onko muita? Ei. Niin kattokaa niitä vitun niitten käsi, siis laukaisun reaktionopeus. Kattokaa vittu, kuinka nopeasti ne vetää sen kiekon, kun ne saa sen. Ja se on, niin kuin Suomella oli aina se, että vittu kun ne ei osaa, että oli et aikoinaan, että ei osaa rystys nostaa sisään. Kattokaa kuinka nopeasti ne laukoo. Ja se ei ole mitään niin kuin sattumaa. Sattumaa ei ole olemassakaan. Ei semmoista kuin sattumaa ei ole olemassakaan, mutta se ei kuulu tähän. Mutta mistä se johtuu? Se johtuu harjoituksen puutteessa. Kattokaa jotain Sveitsiäkin. Kattokaa Saksaa. Niitä parhaimpia pelaajia. Vittu, ne vetää se läty nopeasti ja se on niin kuin häkki helähtää. Et se johtuu tietyistä asioista. Haluatteko tietää? Mä voin kertoa. Ja Venäjä, tsekit, mikä tahansa. Mutta ei Suomi. Täällä on muutama jätkä oikeasti. Jolla on semmoset niinku, että ranteet lukkoon ja ylämummoon. Ja se johtuu tietyistä asioista. Kattokaa joku Patrick Laine. Siinä on yksi semmoinen poikkeus. Miksi? Mä en usko, että sitä ei ole mikään valmentaja ohjannut siihen, vaan se on vittu itse harjoitellut. Se on itse harjoitellut. Rannelaukausta. Lyöntilaukausta lähinnä ehkä enemmän. No silloin molemmat. Ne tulee siinä samassa. Mutta nyt mun täytyy nousta saatana seisomaan, kun ei tässä niinku voi istua perseelläs, kun puhutaan urheilusta. Ei tää on mitään, kyllä mä itekin treenaan 4-5 kertaa viikossa vähintään. Niin. Kysymys sinne. Olympianyrkkeilijä aikoinaan, olympian voittaja. No, I'm sorry.
Laszlo Papp, miksi sä voitti, oliko se 3 olympiakultaa? Tiedätkö? Tiedätkö sinä siellä? Se oli kova, iskee. Ja miksi se oli? Miksi se oli kova ja olympiavoittaja? Se treenasi. Siinä niin kuin juniorivalmentaja, niin se lähtee ihan sieltä junioreista homma. Että täällä on Suomessa vähän retuperällä se homma. Täällä on pari juttua niin kuin jääkiekossa, missä me ollaan hyviä. Niin mitä voisi muuttaa? Yksi on se kaukalot pienemmiksi. Siitä lähdetään, niin kuin, se on yksi. Sanoja, Jalonen sanot mitä tahansa. Tai Jalonen sanoo mitä tahansa. Hän on hyvä valmentaja, mutta ei silti ymmärrä sitä yhtä asiaa, mihin se voisi johtaa. Mikä meissä suomalaisissa on vähän semmoista, vähän ehkä synnynnäistä. Täällä on varmaan hyvä, mutta hyvä, että on iso kaukalo. Voidaan niin vähän taitoluistella siellä niin, että pelataan sillä lailla. Että ei ole intensiivistä se peli. Niin, mut palataan siihen kohta. Mutta miksi Laszlo Papp oli niin vitun kova jävä? No, mä kerron sulle, yksi ihminen siellä, se treenas. Jumalauta, se löi 1000 kertaa, 1000 kertaa suoraan. Harjoitteli, ei mitään muuta. Totta kai se harjoitteli muutakin, mutta se laittoi sen suoran kuntoon. Mitä siinä oli seuraus? Mitä sä luulet siellä? Et kun se oli treeneissä, veti 1000 iskua suoraan. Niin mitä silloin sillä tapahtui? Arvaatko? No vittu, se osas lyö se vittu oikein suora. Tai vasen, minä tiedä kun. Mutta se harjoitteli. 1000 lyöntiä jossain treenissä. Se on aika paljon. Totta kai se, siinä harjoitellaan muutakin. Mutta se on se pointti. Jos sinä otat mailan käteen, oi, left, right, kumpi olet. Sä harjoittelet, vedät 1000 vetoa. Ei se, mä tiedän, täällä niinku lämäri. Ei sulla ole mitään reaktio siinä. Vedä se vitu ranne laukaus, ranne vippi. Sulla tulee ruista vähän ranteeseen ja reaktio. Se voi olla, että suomalaisilla on hitaat refleksit, sekin voi olla, koska sä teet jonkun nopea liikkeen, niin se vaatii sun, jos ei sulla ole synnynnäisesti refleksejä, niin et sä sitä pysty tekemään. Että ollaanko me suomalaiset vähän siinä, että meillä ei ole sitä. Mutta jos sä oot huono jossain ja sä haluat tulla hyväksi ja sulla on se niin kuin intohimo treenat, niin sä tulet hyväksi. Sä voit saavuttaa. Mutta totta kai se vaatii niinku lahjakkuuttakin. Mutta tämä on niinku ihan selvä asia. Mä sanon, että se lähtee tuolta junnuvalmennuksista. Siinä pitäisi enemmän semmosia niinku yksilöt, myös totta kai joukkuepeli. Mutta yksilöt pitäisi treenauttaa. Että jos jumalauta on joku selvästi lahja, niin antakaa sen niinku, antaa ohjakkaa sitä siihen, että harjoittele sä kun sä oot nopea käsistä. Jos sä oot skrode ja sä oot iso kokone. Sä voit vähän niinku sitä taklaa, sä oot kova taklaamaan. Se on sun etu. Joku, sanotaan Jarkko Ruutukin, niin ei siitä olisi varmaan tullut ihan mestari vetämään ranteet lukkoa ylämummoon, mutta sillä oli se oma avu, fyysinen voimahyökkääjä. Se oli sen juttu. Mutta kenestä tahansa voi tulla. Et, siis ainakin se paranee. Reaktiokyky. Ei näitä vitu lämmä. Mitä vittu sä vedät ämpärillisen kiekkoon, sit sä lämmää. Totta kai sekin. Mut vedä, harjoittele ensin ranne laukauksi, ranne vippiin. Vedä 1000 kertaa. Ei tarvi olla maalivahtia, sä oot siellä niinku yksinäs vai vetämäs. Niinku tuo sanoi joskus Rautiainen, toi jalkapalloilija. Mikä vittu? Pasi Rautiainen. Muut lähti dokkailemaan suunnilleen, hän lähti vetämään ylämäkeen.
Mut passis tuli jotain, että se oli hyvä futari. Miksi? Koska se halusi sitä ja se treenasi. Ei tietenkään liian nuori voi mihinkään niin kuin ajaa, ei niistä voi tietää, mutta ohjatkaa nyt jumalauti oikeasti siellä oikeisiin asioihin niitä tekemään. Siis tommonenkin yksinkertainen asia. Vittu rannelaukaus, rannevippi, harjoittelee sitä. Vähän ruista ranteeseen. Joku Steve Stamp, no änäri jätkät on nyt vähän eri luokkaa, mä en tiedä mitä ne mömmöinen vetelee siellä hevoshormoniin, mutta sekin niinku luikku jätkä, mutta se nosti, vetää niinku maastavetoa jollain 200 kilollakin, niin jaloissa on silloin voimaa, sitä tarvitaan, silloin semmoinen nopea reaktiokyky. Sekin on synnynnäistä, että onko sulla nopeat refleksit ja reaktiot vai ei. Joku Teemu sellainen kanssa niinku lähti paikalta niinku haukirannasta, nopea jätkä, et ei kaikilla ole siihen. Kaikista ei ole siihen, mutta jos sulla on joku heikkous, niin sä voit sitä treenauttaa. Tai sitten, että jos sulla on joku erikoisominaisuus, sä voit sitä niinku hyödyntää ja vielä lisää sitä, niin sit susta tulee pro. Mut se on niinku, se mua vituttaa oikeesti, se näkee näistä suomalaisista. Ei sieltä tule nopeasti se laukaa. Siellä vähän niin kuin mietitään. Ja yksi juttu, mikä siinä on, se on se kaukalo. Kaukalo pienemmiksi. Ihan siis kapeimmiksi. Ei varmaan, pituudet on varmaan samat. Mitä tapahtuu? Intensiteetti muuttuu peleissä. Suomi ei oikein jalalla tahdo pärjätä, vaikka täällä on niin kuin, niin sieltä tulee joku Sveitsi. Jumalauta. Ja siellä on kans niitä NR-kavereita esimerkiksi, Saksakin. Siellä on niinku jalat kuitenkin nopeet. Kyllä ne varmaan, ne voi treenailla vähän erilainen, mutta kyllä mä sanoisin, että suomalaiset, ei tää vittu lähdet mitään hitain lähdöllä, mitään. Ei semmonen jääkiekko. Ei se tuo kansainvälisissä. Ei siellä semmosilla pärjää, helvetti. Se nähtiin tuo Marjanmäen aikaa, mitä se saatana lätkä oli. Mutta mitä se tekisi Suomi kiekolla niinku oikeasti, että täällä ei tulisi semmoista mä sanon sitä rusettiluistelupeleiksi, kun varmaan ne vähenisi paljon. Ei niitä, vittu, kuka niitä jaksaisi katsoa? Semmoista saatana, Jalonen sanoi, että se mitä NR-pelit on, sit muuta kuin lyödään pleksikaut ulos. Ei se ihan sitä ole. Kyllä siellä niinku siis, se muuttuu, en mä ole valmentanut koskaan, mutta ei ole Jalonenkaan mitään NHL-pelejä. Jos nyt siihen verotaan esimerkiksi. Mutta kyllä mäkin nyt jotain urheilusta tiedän. Jääkiekkoa en ole harrastanut, mutta en mä tiedä. Kyllä se nyt niinku oikeastaan näkee. Mun mielestä, niin mitä siellä tapahtuu siellä kaukalossa. Niin miksi siellä tapahtuu. Niin kannattaa niinku pohtia. Kyllä niitä täytyisi analysoida asioita kanssa. Miksi joku asia johtaa mihinkin. No valmentajat täytyy se tehdä. Mutta pitää siellä nyt jotain niin kuin älliäkin olla, että miksi näin tapahtuu, että ajattelee syyt ja seurauksia, missä se voi johtua, että. Mutta se että tulisi ihan erinäköisiä pelejä. Ei täällä jumalauta, että täällä luistellaan niin kuin jossain saatana Raksilla lentokentällä, mikä on niin kuin yksi Suomen isoimmista, varmaan Turussa on ja Kuopiossa, kun oli, vai missä ne on isoimmat. Niin se tulisi pikkusen, että siinä tapahtuisi, siinä olisi actionia. Ihan erilainen, kun tulee laukauksia, maalivahdit sanoo, että he joutuu ihan erilainen reagoimaan. Reaktion, mitä se silloin on? Reaktionopeus, mikä Suomella on aina ollut. Jotenkin en mä tiedä, onko se sitten meissä vaan, mutta se tulee varmasti nopeutua. Sä joudut reagoimaan helvetin nopeasti tilanteisiin. Se siinä muuttuu. Oikeesti. Et en mä tiedä, kokeilkaa saatana, jos ette usko. Jalonenkin, mä tiedän, silloin varmaan ne omat prinsiipit ja ne valmennusajatusmaailma perustuu niihin just. Se on ikässä tietenkin valmentanut isoissa kaukaloissa ja sen se osaa tietenkin.
eikä mitään pois se hyvä valmentaja, ja nyt pitää ollakin hereillä sit, kun... ja en mä nyt sitä epäile, etteikö olisi, mutta pari juttua. Niistä, siinä oli muutama semmonen, mikä pikkusen tota, nyt voisi vähän valmentajaa katsoa kans peiliin. Se, joka pelauttaa puolustaa, ja onko se sitten Manner? Hyvä valmentaja, mutta älä nyt suosi niitä omaa kyllä poikia liikaa. Ihan oikeesti. Tän on nyt varmaan muukin huomannut. Ja toivottavasti henkilö itse on eniten sen ottanut vaari. Atte Ohtamaa. Hyvä puolustaja, mutta kyllä se nyt on, niinku, se on nyt ollut tämä vuosi jo, se on nyt, nyt ollaan unikeupäivä, sillä on unikeupäivät ollut vähän liikaa. Et tota, ei, silloin sattunut, kun ei se ole yksi peli, on vain yksi peli, mutta jos niitä on jumalauta monessa pelissä, niin ei, kyllä silloin on niinku pielessä. Silloin pistetään kaveri sivuun. Älkää tehkö sitä, mikä täytyy sanoa, että Aravirta paskansi housuus. No, kuka haluaa muistella sitä 6-5. Mutta jumalauta, ei näe, tota, siellä on hurme paskat housuus maali. Ottakaa nyt vittuu semmonen. Mut, no joo, tota ei olisi pitänyt ikin sanoa, mutta tota, ei tommoista. Jos ei niinku valmennus ole hereillä, en mä nyt usko, että tämmöistä tulee käymään tällä porukalla. Kyllä nyt niinku, että jos ollaan 5-0, jos oltaisiin, niin ei tämmöistä tulisi käymään, mutta tota, se oli Aravirramoka silloin, ja se on unohdettu, mutta ei se silti ihan unohdu, koska joo. Mutta se on anteeksi annettu, sanotaanko vaikka näin, kyllä Suomi armahtaa, joo, ja ei Aravirtakin hyvä valmentaja. Mutta Manner herätys, Pennanen herätys, Jalonen herätys. Mutta se, kuka siellä puolustajia, kattokaa nyt jumalauta. Ja toinen vanha näätäpakki, Koivisto, valitettavasti, kun nämä jätkät on nyt vähän unes. Että tota, samanlainen Koivisto on ollut monessa pelissä tota, aika hukas. Täytyy sanoa, että totta kai tarvitaan isoja ulottuvia, vaikka ne on ihan hyviä. Ja joku niinku Hakanpää jumalalta, se on niinku, täytyy nostaa, se korjaa virheet. Sillä on sattunut virheet, mutta se on korjannut ne. Et se niinku, kyllä silloin niinku se, siellä on se sydän mukaan, että tota, se pitää olla silloin. Jos sä jumalalta teet virheen, niin et sä voi niinku vihellä sen jälkeen, että oho, mitä tuli tehtyä. Pistäkää ne saatana sinne, pistuttakaa ne penkistä, tai pelottakaa niin vähän kuin vaan mahdollista. Se on Ohtamaa kyllä, niinku, ja Koivisto. Siinä on kaksi semmoista, mitkä on nyt ollut niin helvetin unessa. Olkaa nyt hereillä, saatana. Ei Ruotsia vastaan tommosia niinku, nukahduksia voi sattua. Ja sit jumalauta, jos on niin pehmeä, iso jätkä, mutta on niin saatana pehmeä, ettei sit niinku, lyö sieltä, ei se saa sieltä siirrettyä sieltä maalijärjestelmästä tota, jengiä pois, että ei semmoisella ole käyttöä. Ihan oikeesti. Mutta täytyy sanoa, että tota, jos ottavat virheistä oppii, niin muuta kuin antaa palaa. Mutta jos ei nyt jumalauta itse sitä tiedosta, kuinka saatana paskasti ne on pelannut, niin sitten on asia toinen. Et tota, se, että ei ole sattunut yhdessä pelissä. Et onko siellä nyt vittu puhuteltu niitä kavereita? Kyllä mä varmaan Jalosta vitutti äärettömän paljon, sen mä uskon. Ja mä tiedän kyllä, keneen se on kohdistu. Kyllä se totta kai koko joukkue. Mutta kyllä siellä oli pari semmoista, jotka niinku surffan sen pelin. Mutta sekään ei vielä, yksi peli ei mitään suuria, kun ei ole ratkaisukysymyksessä. Mutta tota, jos sattuu useamman kerran. Niin mä ei Jalonen varmaan tuonut sitä esille, mutta mä voi olla, että se toivottavasti on myös huomannut, ketä siellä oikeasti sössii. Että tota, virheitä sattuu kaikille, jokaiselle meille. Mutta jos et sä niinku, että älä lyö kahta kertaa saatana päätä seinään, tai älä ainakaan enää kolmat. Että tää olisi nyt sit jo kolmas kerta, jos siellä niinku... Jos siihen niin pääsee tommonen. Ja nyt se on niin kohtalokasta. Se on
tulos ja ulos, että nyt ei niinku, nyt lähdetään sit laulukuoroon, jos siellä joku tämmönen notkahdus sattuu, ja se voi just kaatua siihen yhteen maaliin, että varmaan tiukka tulee olemaan, mutta kyllä mä uskon, että Suomi osaa kyllä Ruotsia vastaan, siis se kun se tehtäisi yllätyksi, kyllä siellä on niitä NR-miehiä, mutta niin kuin Kanadaakin vastaa. Se, että kun siinä bang, niin kuin sillä lailla, että se tapahtuu sitten ajoitus on kohdilla, että se ei saatana, se on kuset housuissa se pakki, kun sieltä tulee kahta puolta. Että se niin kuin joutuu roiskaseen se kielu. Niin silloin, mutta se vaatii sitä, niin kuin, silloin on mentävä satalasissa tietysti. Eikä ylipela. Tietysti se, että ei niin kuin, mitä jäähyy, ei voi Ruotsia vastaan ottaa. Sitten helisee ihan varmaan. Siellä on niin paljon tulivoimaa, Pakistos ja Nylanderit ja nämä hyökkäyksessä, Hönkvist ja nämä, ei jumalauti, ei, se on niin helisee sitten varmaan. Huomisen pelin jälkeen saa heilutella tämmöistä lippua. Mielelläni, että tsemppii jätkät. Että kyllä niinku ei ole parjattu joukkue, mutta aina voi näyttää. Alta vastaan on hyvä lähteä, mutta se että joka jätkä, joka on niinku virheet tehnyt, niin katsoo peiliin ja parantaa. Niin. Ja varsinkin Saksa ottelun jälkeen joka jätkä joutuu parantamaan. Mutta siellä on semmoisia työmuurahaisia, mitkä ajalta on. Mutta sitten on vielä yksi, mikä on niinku hehkutettu ihan tarpeeksi varmaan ja varmasti Kaapo poika tietää se itsekin. Et nyt täytyy lainata sitä kiekkoon, vaikka olisi kuinka hyvä. Ja ei se, niin kuin näkee, niin kolme peliä, kun siinä on mennyt vissiin kiikareilla, vai ainakin kaksi. Ja se tuskanen ilme. Mikä se tuskanen ilme siellä on? Miksi ei ole se hymy? Ei se maali ole sitä. Ei sulta, että sä teet maali, niin sä oot niinku hymy korvissa. Vaan se, että jos sulla kulkee hyvin, sulla on hyvä fiilis. Ei sun tarvi yksin niitä pelejä yrittää ratkaista. Tää on joukkuepeli. Lainaa nyt jumalalta kaverilla vähän kiekkoa. Ja kaveri lainaa sit sulle, kun sä oot paikassa. Et ei oo epäilystäkään, etteikö se reppu heilu. Mut sit täytyy jeesat kaveri ja kaveri jeesaa sua. Niin se on sijaan. Niin joo, täytyy nostaa Pakistosta vielä kyllä. Totta kai ehkä Suomen paras on tietysti ollut kyllä on silläkin virheet sattunut, kaikilla sattuu. Niin Mikko Lehtonen ja Kaski. Kaski on vuoden varmaan ollut, silläkin sattui yksi moka, tai silloin oli kaveri, pakkikaveri siinä Saksa-pelissä, muistaakseni vai mikä peli se oli, niin oli toinen pakki jossain hevon vitus, niin ei se pystynyt sieltä yksi ottaa pois ensimmäiset kisat Kaskellakin, niin todella hyvä, ei niinku mitään epäilystäkään, että se on niinku, varmasti tulee NHL:ssä pärjäämään, se on ihan selvä asia. Se on niinku silloin ne niinku niin hyvät ominaisuudet, se on myös ulottuva ja näin, ja raitipuole, hyvä laukaus, ja peliäly, että se on koko ajan kehittynyt. Sanotaan, että siellä HIFK-aikaa, ne paskat syötöt, mutta ne on niinku jäänyt historiaan, että nyt tulee maaleja ja hyvät syötöt, ja ajoitukset, niinku, se on. Ei, se on ilo silmää katsoa, millainen niin kuin, se lukee peliin. Siinä on niinku se on pelimies. Joo. Ja Mikko Lehtonen, hyvät ajoitukset ja nouseva pakki, hyvä niinku pelisilmä kans. Ja sit kun mennään, eikä vittu jää niinku arpomaan. Et sit pitää mennä. Eikä niinku sillä lailla mietti, että menenkö mä. Vaan sit se on unohdettu. Sun joku korvaa sun, kun sä oot lähtenyt nousee. Siellä pitää olla,
ja se varmaan toimii siinä. Mutta ei sun pidä miettiä, että onko siellä nyt korvaamassa sua joku, kun sä lähdet hyökkää niin kuin päättömästi. Että tota, just näin, että silloin täytyy kaveri lukea, että nyt menee puolustaja tuolla sataa, niin sä jäät tota, vaikka hyökkääjä jää sinne niin varmistaa. Kyllä se näin, se joukkuepeli toimii. Ja miksei toimisi, että tota, huomenna heilutellaan viiri toivottavasti ja ei siinä mitään. Ihan kävi mitä kävi, kaikki on niinku mennyt hyvin. Et tota, ei voi sanoa paha sanaa. Kaikki pelaajat on hyviä, mutta muutama on semmonen, että jos ei ne itse sitä tajua, niin sitten täytyy niinku heittää vaikka se juomakori seinään ja olkaa nyt jumalalta hereen. Et ei sovi, että sä pelaat. Vittu, näyttäkää niille videot, kuinka saatana paskasti ne, niinku siellä se pari puolustajaa. Siis hyökkäyks, ei voi moittia hyökkäys, kun siellä ei kerta kaikkiaan ole sitä taitoa, niinku, siis maalitekotaitoa. Mut ne on mennyt kuitenkin millä omilla avuillas ja niinku äärirajoilla. Mut et se kakonketju tai ketä siinä nyt on, niin siinä ei ole löytynyt sitä yhteistyötä, koska Kaakko pitää vittu liikaa sitä lättyä. Se on, ei nyt pelat itselle, nyt pelataan joukkueelle. Kyllä se varmaan ehkä siellä on puhuttelu pidetty. Ei kukaan halua jarruttaa, mutta täytyy nyt joku järki silti on. Ja ei ole epäilystäkään, etteikö se on fiksu kaveri. Kylmä, mutta se, just se tuskaisuus, ei peli saa tuskasta, vaikka sä niitä maaleja saisikaan, vaikka se olisikin sun ainoa tehtäväs. Sä oot niinku, have a fun, niinku jenkit sanoo, tai Pohjois-Amerikassa, pidä hauskaa siellä vittu kentällä. Et tota, joka tilanne niinku, että se on, ei siellä hampaa tirves yritet sitä maalia. Ja se tulee, jos se tulee. Näin. Nyt katsotaan, millainen Suomella tulee käymään. Huhhuh, no otetaan tämmönen ennakko. Asit mä otin pois, mutta Suomi-lippi pysyy päässä nyt. Pelaa. Jaa, se lähti. Täällä on Ruotsi parhaat ja Suomi parhaat vuonna, mikä, 2000. Tässä nyt. Jumalauti, pitää olla hereillä heti, eiks niin? Jokin. Tää on pikkusen nää rosterit, ei oo ihan ajatasolla. Oi, kattokaa kun antoi ei tää niinku koskaan totta liha tää. Sinne vaan ja kahdella päälle. Kyllä me tarvittais Parkkovi käsi, et tota. Tuo on hyvä maskimies muuten tuo Anttila. Se on vähän kömpelä, mutta se on helvetin hyvä. Kyllä loistava tota, semmoinen maskimies ja hyvä veto ottaa semmoinen ylivoimaa siihen maalin eteen. Oikein hieno. Hieno veto. Se on just oikealla paikalla. Pyöritetään nyt mua. Sinne kato vaan ja tällaisen. Muutama NHL-ukko tietysti olisi voinut tulla just siihen, vähän niin kuin sitä maalitekoa ajatellen. Oho, pistolainen ei pystynyt pintsaamaan. Ja katsokaa nyt mikä sille, että vittu, siis tässä on kyllä ihan käsittämätön, en todellakaan niin yrittänyt tonne. Ja ei muuta kuin taklauskehiä. Ja tota, onko tulossa mun jäädysaamari siis Suomelle? Ai pojat, mihin me joudutaanko siellä? Tätä ei saisi tapahtua Ruotsiin vastaan. Roiskuu sieltä siniliivalta sitten, jos tullakseen, mutta otetaan sektori pois. Tää nyt on vähän liian helppoa tässä, mutta sitten ei aje päättömästi, vaan aletaan niinku träppäämään tätä Ruotsia. Tässä näin, no joo, joku vatanen se oli. Jumalauta kiinni, Ukko. Ukko, kato siellä. Oi, tosta olis kuulunut. Tullut oikeassa tilanteessa aikamoinen jäähy tuo Parkkovi vähän tota
Henrikkiä päivä. Ja pois, ja pois. Kyllä meni vähän huonosti. Jos nuo pitäis vetää niinku semmosel... Mä en muista kuka siellä Lindholm taas, ei kun mikä se Lindholm. Oi kun pääsi. Silloin oli kyllä hyvä purutti. Tai kuka se nyt olikaan se yksi suomalainen. No nyt on Laine! Nyt on eri... Menikö se? Ei vittu, ei lähtenyt lavasta. Vittu, pistetään se sinne. Nyt laitetaan ruotsalaisen luu kurkkuun. Ai kun pääsi. Lundqvisti pääsi hiukan söhäseen tohon. Ei me annettu mitään armoa Ruotsilla tässä. Se on ihan selvä asia. Kattokaa sinne. Oi, pääsi hurri, perkele pääsi. Ei mun tako kunnon taklaus kehiin. Kyllä se pehmenee sen. Svedu pehmenee, se on. Mä en osaa raiti pelaa oikein. Oi. Pistetään poika pinteeseen. Svedu poika pinteeseen. Ei saatana. Älkää sektori vaatii laukaisusektori kiinni. Hei Vatanen! Voi, näittekö? Näittekö mitä teki Vatanen? Se ei tehnyt vittu yhtään mitään. Ai, nyt tuli pukukoppi maali. Ruotsi. Kirjoittaisiko ruotsalaiset Ruotsi? Ei herra, ne oli kyllä suomalaiset. Kattokaa mitä Vatanen teki. Päästi ihan niinku sokuksen ovet tosta. Vittu. Kyllä tää oli Vatasen maali tosta. Mä tiedän mitä mä yrittisin liikkuu, mutta se ei liikkunut mihinkään. Ei se mitään. Ei me tommosesta voida lähteä heittää tota. Se on ihan selvä asia. Tää on meidän peli. Nyt Vatanen saisi kyllä korjat virhe. Älä nyt enää pääs siihen tota. Tää on tyypillistä Ruotsia just, että se pääsee niinku... Se tykkää tästä jauhamisesta. Älkää antako niille niinku... Nyt! Oi! Siinä oli taas niinku... Nyt Vatanen korjaa virheessä. Oi! Ohjausta olisi kaivannut tuohon. Ei Lundqvistille mene. Hyvä, aloitus voitto on aina hyvä juttu. Nyt se syöttää kyllä ihan... mua ärsyttää tää, että mä näytän syötön ihan toi eri paikkaan, mihin se sit... Nyt ei ollut oikein Vatasa... Mut mahdollisuus, kun pitää vaan tossa... Ai, mistä sai tuo Lundqvisti tuo hanska vielä? Vitsi! Otetaan pois peliilo. Peliilo pois. Ai hitsi kun kävi ylös. Ainakin tasoihin tässä erässä täytyy päästä. Näistä tulee vähän maaleja, mutta... Nyt mennään niinku... En mä tajuu tää... Mikä vittu? Nää on niinku nyt hitaitet. Nyt on Suomi poika hidas. Ihan oikeesti. Ei, ja kattokaa noit syöttöjä. Otukset nyt, ei. Ei kannat ruotsalaisia alkaa jaakaamaan sillä lailla. Ne on niitä saatana ovelia kettuja. Kyllä ne hyvin puolustaa. Kattokaa millainen ne puolustaa. Ei se mitään. Kyllä se pistetään pojat väsymään. Mut mun on pakko vähän pitää niin kiekko. Mä yritän hakea sillä lailla, että siellä olisi... Ei vettu, oli huono sihti. Ei, mitä se ottaa kaikki, näettekö? Ei tää nyt enää totta. Kyllä se siinä saatana menee vielä. En mä tiedä, miksi aloitus. Mä en voittanut yhden aloituksen vissiin. Kyllä mä nyt otan omaa piikkiin sen asian. Ottakaa ne helvettiin se ihan oikeesti. Nyt jumalauta kiinni. Ei, ihan saatana hitaita on nämä uudet nyt. Ei mito, ei sinne mikään. No ei millään Komarovilla kyllä mitään asiaa yrittää. Ai saatana, menee nopeasti. Turha nopeasti tuo kello juoksee. Vittu tuli oma Komarov, nyt vittuu sieltä edestä oikeasti. Jes, se meni sinne. Me tultiin saatana tasoihin. Tää on meidän peli. Me ollaan voitettu tää pelti. Saatana. Määttä. Me hoidetaan tää himaa. Se on...
se on nyt tota, nyt on semmoinen henkipää, näittekö perkele, se vedetään väkisin sinne. Tässä on vähän sillä, että tota, tässä on pakko niinku tehdä vähän tällainen yksilö, ei ehkä näin niinku oikeesti. Et syöttöpeli on se, millä niinku tullaan, mutta no niin kato, heti muuttuu, että aloitusvoitto oikein vähän ja luisteleekin pikkusen paremmin. Ei kyllä paljon, kyllä hidastoo pojat. Nyt on vähän vaara paikka. Ottakaa vittu kiinni se! Kattokaa kuka oli taas. Vittu tuo Vatanen. Vittu se on hidas. Ei se tehnyt mitään, vaikka mä yritän sillä. Sillä on nyt ihan omat saatana nuo niinku, nää liikeradat. Ei jumalauta. Jos mä saisin itse näitä vaihtoehtoja, niin mä ottaisin vittua tuo Vatasen tuo. Se oli taas niinku... Hyvä, on tärkeä aloitus. Siis ihan oikein, mä en tajua miten... Mä yritän syöttää ja se ei anna syöttöä. Ja miksi? Miksi vitussa? Sanotaan, että tässä on tuomariapu niin ruotsilla. Mutta tota, me hoidetaan tää saatana homma. Tää on niinku suomalaisella sisulla nyt mennään, vaan se olisi kuinka hollantilainen. Pakko tota... Ja mä, tää on niinku... Tää on taas niinku se, että vittu täällä ei oo hyökkääjiä. Ei oo paljon ollut vaihdoksia. Heti vaan sinne niin. Kyllä se pehmenee sieltä, itse. Ja taklauksia nytte. Ai, kattokaa kuka taas on tuolla. Vatane. Nyt voi olla vaarapaikka. Kokeillaan tota. Yritetään pitää nyt. Tää on ainoa Ruotsiin vastaan tää. Pidetään vähän aikaa sitä kiekkoa. Vedetään ne pyörryksiin. Jes! Jumalauta, me hoidetaan tää himaa tää peli. Tää on meitin peli. Me ollaan voitettu tää pelti. Vatanen sai syöttöpisteen. Toivottavasti huomannut, ei nyt puhut vielä mitään. Peliaikaa paljon, ei koskaan saa niinku... Mutta me... Nyt reaktio... Ihan tuo, nyt ei ole mitään jarruttaa, koko ajan vaan pitullinen paine. Niin siellä menee usko tota hurreilta. Just tää syöttöpeli jätkät. Pelataan Ruotsin avulla tää homma vähän sillä lailla, tota. Ja sit kiekko haltuu, pitäkää. Ne pelataan niitä paskat housuihin. No kato, sopoksen ovet, oi vertaa, sit kattokaa, oi lehterä saatana. Nyt vittu. Kattokaa, tällainen näin, Ruotsi menee paskat housuihin. Pidetään se kiekko nyt. Ruotsi on se, että ne haluaa itse pitää kiekkoa, mutta me tehdään nyt se. Me pidetään se kiekko. Tämmöisillä taitavilla jätkillä, kato. Tällainen hoidetaan tää pelti, nyt ei saa. Oh, äkki, jumalauta, pakit auttaa. Kattokaa, kun Lindén tulee saatana, kaistaa pitki, siellä velähtää. Oi. Vittu koukkas, saatan aika hurjilan, et mitään, saatan. Oi. Tullaan pois. Mä oon pahempi satana kuin tikkana, mä tietäisin mitä mä saatana jättänyt sanoisin siellä. Tikitikkana, saatana edes toiseksi. Oi ylärima, saatana, nyt me hoidetaan tää jättä. Vittu ammu nyt, saatana. Hyvä aho, pidä. Pitäkää, ei. Kattokaa, kun ruotsalaiset menee vaan tällain, pelakkaa jätkä tällain huomen. Vittu oikeesti, jos mä saan editoitua tää tänään. Sit vaan niinku ihan tätä ruotsalaistyyliä, pelataan aikaa, pidetään kiekkoa. Pelataan niiltä paskat housuihin, tällain jätkä se tapahtuu. Just tätä näin pyöritys, niin niitä alkaa vituttaa, kun ne ei saa kiekkoa. Nyt on pakko syöttää. Ei. Nyt äkki, kaikki lujaa. Nyt lujaa, vittu. Jos hannut tulee tasoihin, niin... Nyt syödään se kiekko. Saatana, ei, vittu, kyllä katso vaan. Ne tulit vakisi. Se on just tuo, että jumalauta, syödään se kiekko. Vaikka se tulee naamaan, niin sä pelat naama veressä, saatana, siinä. Mut kattokaa, mikä pyöritys ja... Sit tää saatana, eikö sentään ollut Vatanen tällä kertaa, mutta joku vähän pakki, mikä ei ollut hereille. Tota. Tää on tämmösi just, että maaliedustat pitää niinku siivot. Mä otan maila pois, niin ei se jaloin voi maali tehdä, ymmärrätkö? Nyt pelataan tarkkaan. Kyllä me ollaan silti voitettu tää pelti, et. Ei vittu, ei tuon, kattokaa, näittekö mikä laukaus lähti mukaan? Ei vittu siis, mä vedin täysin ja se lähti joku tommonen vitun lerppu. Jos hurrit tässä nyt tulee... Tulkaa nyt vittu apuun, saatana!
Jätkä vittu tulee. Ja hain, me ollaan voitettu tää pelti! Mä sanoin, saatana. Siellä se on. Se on. Ruotsi on lyöty. Se on ihan varmaa. Se nyt lentää tuohon lakit ilmaan, mutta loppuun asti täysin jätkä. Jumalauta! Hereilytte, saatana. Joka jätkä vittu. Nyt puolustetaan ja ei anneta niille mitään mahdollisuutta enää. Me ollaan voitettu tää pelti, jätkä. Nyt mennään, saatana. Kiinni. Älä päästä vatane sitä nyt. Jumalauta! Kiinni, jätkät! Hyvä. Pelaa aikaa. Pidä. Ne on pakko ottaa jää. Pidä, hyvä just noin. Kattokaa, vittu me ollaan hoitettu tää pelti. Jes, hattua ilmaa, saatana. Tällä ei se hoideta homma himaa. Se on tämä taktiikka, jätkät, kun... Mitä Ruotsi haluaa? Se haluaa pitää kiekkoa. Mitä me halutaan? Et niille ei oo kiekkoa. Pidetään silloin itse se kiekko. Kaikki on mahdollista, saatana. No voitetaan tää pelti. Ei tässä ole mitään hätää. Se on siinä. Ei se muuta tarvitse. Se oli 3-2 hei. Los Bastard Finlandeses. Olkaa vitu ilkeet, olkaa häijy. Näyttäkää vittu Ruotsille. Olkaa ilkeet, nästi. Älkää antako niille sitä kiekkoa. Silloin me voitetaan tää pelti. Ei se ole sen ihmeellisempi asia. Hattuu ilmaa. 3-2 Suomelle.